you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. Meillä ei ollut hajuakaan, mitä piti seuraavaksi tehdä, joten katsottiin Wikipediasta. Sen mukaan meidän piti mennä Indonesiaan. Mutta kävi ilmi, että meidän oikeastaan oli mentävä Intiaan. Mutta sitä ennen me päätettiin kostaa sen Wikipedia-artikkelin kirjoittajalle. Pentri sai selville, että se asuu Ranskassa, ja niin me mentiin hoiteleen se. Tyypin nimi oli Nicolas Sarkozy, joka nousi huipulle varastamalla köyhiltä ja antamalla rikkaille. Hän yritti myös uraa taideopettajana, mutta ei juurikaan saanut oppilailtaan kunnioitusta. Oikein sille päälle. Sitten hän alkoi piirtää pilapiirroksia Ranskan entisistä pressoista. Sen lisäksi hän laittoi presidentinlinnan uuteen uskoon. Padam! Ja nyt me varmistetaan, että maailma ei enää koskaan kärsi hänen Wikipedia-artikkeleidensa takia. Sly Cooper and the Black House. Hei Pentri, mitä sä sait meille järjestettyä kämpänevan presidentinlinnan vierestä? Kännipäissään sitä tekee kaikenlaista. No voit sä sit selittää ton kivikautsanteennin meidän katolla? Astin kun harvalla sain. Kuitenkin. Sun tehtävä on juosta satelliittivehkeille ja naputella niitä sillä välin, kun mä selostan sulle itsestäänselvyyksiä. Eiks ne itsestäänselvyydet voisi jättää pois? Ei tietenkään. Enää mä voin vaan olettaa, että sä jo ennestään osaat juosta ja niin edelleen. Mene joo, noi hologrammit kuluttaa sähköä ja joka sekunti meidän sähkölasku kasvaa. Sä voit kävellä pistämällä jalkaa toisen eteen. Hei Sly, jos haluat juosta, panet jalkojasi toisensa eteen aivan kuten kävellessäsi, mutta ripeämmin. Sly, näiltä loppui kultaronkeho. No voi helvetin homo. Sly, tiesitkö, että voit kiivetä kiipeämällä? Hei Pentri, tiesitkö, että voit olla hiljaa pitämällä turpas kiinni? Kiitos. Voi ei, sä rikoit sen! Eikö sun pitänyt olla hiljaa? Mitä varten me edes tehdään tätä? Jotta voitais käyttää Sarkozyn Wi-Fi-yhteyttä. Mitä mä tänne päädyin? Ja miksi mä aina saan nää tyhmät replat? Siitä 5. Mee ottaa ne kuvat. Mitä kuvat? Et sä muista mitään, Sly. No ainakaan mä en muista mistä lähtien sä oot ollut pomo. Mähän on aivot. Joo, hieno kun sun putkiaivot. Itse oot Donitsi-aivo.
Usko, jos mulla olisi toiset säivät, Meri olisi hotkassut ne aikaa sitten. Okei. 1. Meri ei tykkää Donitsesta. Ja 2. Se ei pääsisi niihin käsiksi sun paksun kallon läpi. Hei, hetken. Mitä sä tuolla tarkoitat? Unohda. Ota vaan ne kuvat ennen kuin mulla alkaa keittää. Miten niin Meri ei voi rikkoa kalloja? 3:ssahan se. Hys, ei spoilereita. Mä en puhunut hautanusesta, vaan siitä, että Meri. Oo, hiljaa tai sä saat loppuillan kuunnella Merin karaokea. Et uskalla. Mulla ei teidän koiratulpat, joten Meri. Ei, Pentti, mä teen mitä vaan. Sano vaan mitä mun nyt pitikään tehdä, niin mä teen sen. Ota kuvia. Meri ei soottele. Mitä sä sanoit? Ei mitään. Hei tyypit, kattokaa mun uutta diakonetta. Pentti, mä en tiedä jos sä oot huomannut, mutta tän jakson dialogi ontuu aika pahasti. Niin, mäkään en tajua enää tätä juonta. Ekaksi meidän on tarkoitus tappaa Ranskan pressa, ja sit yhtäkkiä slairioimme jossain ilmastointikanavassa. Joo, aika hiton pitkä kanava olikin. Tässä on muuten ne kuvat. Häh? Mitä ihmettä mä näin? Niin joo. Hyvä. Okei tyypit, antakaas kun mä selitän. Tää jakso on niin syvältä, koska me ei seurata käsistä niin kuin viime jaksossa. Eli homma on hanskassa, kunhan me aletaan seurata käsistä. Ok. On mä kyllä tarkoittanut, mutta kyllä siinä on perää. Olisi, että sinäkin sai yhtä välkky kuin Meri. Puhu vain omasta puolestasi, Pentti. Mä löysin käsiksen, joten pankaa toimeksi. Okei. Les bandits, ils m'ont abandonné. Allons, essayons de nous tirer de fer. Et après de longues heures de marche. Hei, ei tää ole sen käsiksi. Mikä ihme tää on? Se on Tintin seikkailut mustan kullan maa nimien alkuperäiskielellä. Sly. Näet sä tän pesäpallomailan? Joo. Au. Miks sä noin teit? Miksi tän sarjan nimi on Sly Cooperin seikkailut? Kuulostaa Hersheen plagioinnilta. Keksit sä jotain parempaa? Kyllä, Sly Cooperin seikkailut on ihan hyvä. Okei tyypit, seuratkaas nyt. Tässä mä piirrän mun näkymättömällä kynällä. Miten sä et sit ikinä hukkaa sitä? Pysytäänpä aiheessa. Miks? No koska muuten ei pysytä aiheessa. Miks? No koska... Miks? Pentti, sä taisit rikkoa Slyn. Miks? Jakahas. Lopettaisit josen Slyn mätkimisen. Miks? Miks sä nyt mua...